Siihen vaan, sinähän on vielä paljon kirjoitettavaa tilaa. Tuossa on toi Saksan raja, niin me kierrettiin tältä sivusta, että se ei tarvinnut mennä tulliin. Ei ne paljon kysellyt. Ei paljon joo, se voi ohittaa tarvittaessa. Onko tullattavaa? Pussi täytä pakolaisia. Vedettiin vähän tuonne manajahenkinen tyyppi täältä Dresdenin keskustasta. No mitä nyt kävi? No nyt on mieli apeena. Lidli on kiinni sunnuntaisin. Mitäs me nyt juodaan? Minä tiedän. Täytyy etsiä joku toinen vastaava sitten. Kebappilassa kyllä sais vodkaa. En tiedä, käydään varmaan kurkkiin. Päätettiin ottaa päivän ensimmäiset oluet. On pikkasen tuijumpaa kuin Suomessa ja kokokin on tämmönen miehekäs 1 litra. Kello on 13.07 ja olemme matkalla Hampuriin. No niin. Katsellaan Predatoria. Katsellaan Predatoria. Ei siinä mitään. Ensin puras. Mitä kaikku? Auta! Nyt vedätä puokkiin yhden tommosen, jos vedät. Eikä siinä mitään päästä. Ei tää niin paha oo. Eli varmaan käyttää passoa. Flättiä vähän. Flättiä. RP toi eturivityypit vähän tuntuu. Nyt on muuten fakset on tyhjiä. Ja mitä meillä on mennyt? On karvan verran vajaa tunti. Joku 50 minuuttia. Nämä, jotka rupeaa kaivaa laskinta esille, niin me voidaan kertoa jo heti, että se vastaa vähän reilua litran viiniä, kun olisi vetänyt. Joo. Kyllä. Ja matka jatkuu kohti Hampuria olisiko?